Kaukolämmön uusi hinnoittelumalli. Selkeyttä ja vakautta. Hei kaukolämpöverkon asiakas! Uudistamme kaukolämmön hinnoittelun selkeämmäksi tasaamalla kuukausittaisia laskuja talven ja kesän välillä. Laskutus perustuu perusmaksuun ja energiamaksuun. Perusmaksun osuus nousee ja energiamaksun osuus laskee. Hintataso pysyy ennallaan. Perusmaksusi on kiinteä ja se määrittyy automaattisesti kiinteistösi tehoprofiilin perusteella. Voit pienentää perusmaksuasi tehostamalla kiinteistösi lämmön käyttöä. Energiamaksusi vaihtelee kuukausittain ja perustuu suoraan kiinteistösi toteutuneeseen kulutukseen. Energiamaksun hinnoittelukausia on 2: talvi ja kesä. Uudistetun hinnoittelun myötä sinun on helpompi ymmärtää, mistä maksat, ja ennakoida lämmityskulujasi. Uudistuksen tavoitteena on vastata paremmin erilaisten asiakkaidemme tarpeisiin ja parantaa vaikutusmahdollisuuksia energiakulujen hallintaan. Taustalla vaikuttaa myös lämmöntuotannon ja toimitusvarmuuden pitkäjänteinen kehittäminen.